No niin, Danielin kanssa Vesalan Montulla, harkkakierrosta. Daniel on jo pelannut 6 väylää täällä ja meikä ei ole pelannut ikinä, niin katsotaan vähän minkälaista väylää täällä on. Ykkösväylä, 136 okay. metriä. Missä tonne? Mullari, right? Is it high enough? No. Skip? No, that was needed just a little bit more height. Yeah. No! That's so be long. OB. Yeah, that's so be long. Nice. All right. No niin, ja ennen kuin mennään yhtään pidemmälle, niin käykähän ottaan kanavatilaukseen. Arvostaisin sitä erittäin paljon ja lähdetään kokeilemaan vähän pepperiä. Tää on kuitenkin vähän alamäkeä, niin eiköhän se kyssyne ihan kivasti sillä. Vähän on korkean puoleen. No se menee eka heiton piikkiin se. No mullikaani. Mullikaani. Kokeillaan ihan fairway vielä. Se näyttää linjana paremmalta. Osu se johonkin viimeisiin puihin, mutta on se ringis. Ollaan molemmat tässä rinkulan reunoilla. This is like puttikisa. Maybe 11 meters or 12. Oh, close. Oi. Heti tämmöstä kunnon haaraa. Oh! Easy! With the branch. Yeah! Väylä 5. Noin S tuolta ylhäältä. It's not gonna hold. Yeah, too long. Tässä on niinku tiiltä, heitetään tonne ylös. Ja kori on niinku melkein näkyy tuolla pitkällä satkun. No niin, XXL väylä. Mitä tää on? 300 metriä, par femma. Molemmin puolin tässä auttia niinku näkyy ja kori sitten tuolla. Et nyt on niinku potentiaalinen eagle väylä. Mut jos shankkää, niin sitten on kyllä niinku OP:ta luvassa. Show us how it's done. How to take the eagle. If I throw 160 my first shot, then yes. Where is it? Well, that's OB. Nice. I think so. Ei mitään haju, missä se autti on oikealla. Mä näen sitten ton alun jälkeen, mut katsotaan aika se selvä. Selviää kyllä, kun lähtee tommonen shankki. Vittu. Try again. Let's try again. Well, that's looking better. Maybe OB left. No. Oh, it's good. Voi paska. Kirjaimellisesti. Ei oo ennen kyllä näin käynyt vielä, mutta kertoo, se on ensimmäinenkin. No niin, kakkosheitto Eagle Chanceille, siis sitten 128 mukille. Katsotaan, mitä me niinku keksitään tähän. Joku Hyssen poika tuolta. Se riittääkö? On se putilla, on se vähän vajaa. Putille. On se vähän vajaa. Nobody saw that. Yes! Eagle-kortti. Now I have one more. Now I'll fix it. Yep. Come on! No niin, 9 väylä. Luulin, että tää on par 4 ja ehkä eagle, mutta tää onkin par 3 tohon matalemmalle. Niin tulikin sitten forepeli tonne. Varmaan saisi vähän tiukempana mennä. No, se on muuten hyvä, mutta helpot
pois kuleksimasta. Ei näy kamerassa oikein muuten, miten vinossa tää on, mutta suurin piirtein näin vinossa. Niin rolleja luvassa kyllä viikonloppuna. 139 metriä tuolla Mando. Ja kori sitten tuolla Kummulla. Katsotaan mitä laitetaan. Fore ei ehkä riitä, mut joku antsa sinne varmaan pitäisi painaa. Ei vaan pidä loppu. More angle, like you said. It's not gonna hold. Okay, Lauri, what's your score? No idea. No idea. Probably around 4 or 5 or 6. Something like that. I was 2 under till the hole 17. I would say pretty hardcore course. Big holes and the short ones are very, very hard. It is doable to play it okay. Now we are in the last hole, we threw our shot. Lauri went right there with the forehand, I don't know how he did it. And I parked it here. So that was for 3 under. Double vlog. Autti on kyllä tosi lähellä tässä, että taisi toi päkkäriavaus ehkä justiin olla autin puolella. Eikä toi niinku Forekaan niitä älyttömästi Inessaa ja sitten toi taka-auttikin aika lähellä tuolla. Aika tiukka autti, sen kanssa olla tarkkana, niin en oikein tiedä vielä kumman tuun pelaamaan tuossa kisassa. Mutta pelattiin jotain, en mä ehkä 5 alle ja Daniel. 3 alle. Ehkä 3. Ehkä 3. Juu, semmonen kierros Danielin kanssa. Yllätyi vähän, että niinku jotenkin tuntuu, että yllättävän vähän sai hyötyä siitä distansesta. Et aika paljon kuitenkin semmoista tiukkaakin väylää, mistä tarvii olla sit tosi tarkkana. Yllättävän vaikea rata sit kumminkin. Mut kyllä täällä niinku silti pitää ihan pelata. Pelataan aika paljon underiin, mutta en mä tiedä, ihan ok fiilisiä radasta. Ihan semmonen, en tiedä. Kyllä niinku sitten kun napsuu, niin sit napsuu kyllä hyvin, että mutta huomennahan se selviää, katsotaan. Jos pääsitte tänne asti videota, niin kiitokset siitä ja se on taas moro!